Aijat muuttunnan on hyvä taikka huono. Kioskilla keskellä vain ei saa kuolo. No niin, ruvetaan pellolta hötkyttelemään, kohta jatketaan lisseen sitten. Urpokin on siellä sitten meillä jo mukana. Jalonen pienempi. Olisiko tässä sitten sama henkilö kyseessä, tai sitten suurempi, mutta hypätään eteenpäin. Santeri Lehtola. Löytyy ja Mika Strandberg. Harri HPK Rindel. Legendaarinen Hanssonin ketju. Ja Papuista löytyy Kampissa. Ja hetkinen, tässä lukee, että Lärry. Niin se on. Yllösen pyynnöstä huolimatta. FC Pifalan Tohvelisankarien puolesta tuota noin nimilista jäi tekemättä, mutta yritän muistaa kaikki pelimiehet ulkoa. Kapteenimme Arto Huhtinen. Mika, Esko Mäkinen. Lasse Oksanen. Pekka Marjamäki. Vai eikö Pekka tuonne pukukoppiin vielä lämmittelee? Janne Ojanen! Raimo Helminen! Mä sanon, että valmentaja oli vähän huono, viltitti mut koko ajan. Mä en päässyt kentälle. Se ei laskettu. Se ei laskettu meillä oikein kentälle. Jukka Leisti! Mä olin ainoa pelaaja, jolla on ollut mailaa, henkilökohtaista mailaa. Laina mailalla enemmän. Kiitos ja terveisiä vaan kotiin. Joo. Ilkka A. Jokinen alias Henttä. Tätä on hieno laji. Tää on upeeta mailaa. Tätä on täällä niinku... Etä Suomemme! Tää on loistavaa. Käytitkö pelailemaan? Käydään pelaa siis 200 viikossa. Tässä on ne meidän jätkiä, mitä me 4-5 jätkää. Mutta me käydään siis polomaantia. Tää on Tampereen kansalaisuudesta. Juissi! Oikeastaan Juha Toivonen. Älkää masettu! Hyvän katselun sille, että... Mika Mustalahti. Matti Pitko. Hei, pysy siinä! Ilpo Hakala. Matti Pekkala. Perttu Pesä. Mä luulen, että tää kannattaisi ajaa vähintään nelinkertaisesti. Se oli hyvä torjunta. Mikä taktiikka? Ei muuta kuin... Laidakki ja laukauksia, Suomen vanha takti. Sieltä se tuli. Molari, molarille, että pidä, hakeille puraa ja hyökkäjille vedä. Sinne vaan, seuraava tarkoitus tulee. Apuvalmentajina ja ylipäävalmentajina Mika Manninen ja Esa Roisto. Mikä meininki? Hyvä meininki. Ja vahvistuksemme Argentiinasta, Hernando! Tuliko kaikki? Ajat muuttuna on hyvä taikka huono. Kioskilla keskellä päivees on kuono. Päivälläkkä jos poikkeet huurteeselle, niin emäntä se soittaa heitä sosiaali-immeiselle.